kohti Christian Lassoa. Lasso jatkaa tyylikkäästi Willy Stefanukselle ja sitten on Lasso. Maalikko yrittää kuolettaa palloa, pallo kumminkin Stefanukselle, Stefanus. Tavoittelee sieltä, joka ei kumminkaan osu jalkoihin, sitten ei pääse Belov tähän palloon väliin, Belov, Willy Stefanus. Stefanus hienosti hoitaa tilanteen Ibiomille pallo, mutta nyt tekee Moore tärkeä. Jair nyt on heikko kosketus sitten Aalikolta. Ovela kantapää tulee Ibiomille, Ibiomi kumminkin paitsi on puolella ja ei pääse kakkospallonkaan. Nyt on vähän eriskummallista menoa oltu Jairilta ja todella. Tilanne jatkuu kuitenkin vaikka. Stefanus, Ibiomi lähtee sinne linjojen taakse hiippailemaan paitsan puolella kumminkin. Aase on ollut kannalta Ibiomin jalasta, pallo pomppaa ohi eikä kohta. Stefanus loistava syöttö Kahelinille ja nyt revitään kyllä Kahelinia kova. Hän kuitenkin Räisänen pääsee väliin. Mutta voittaa Räisäselläkin itse ja joten varsin lupaavasti pelaajasta on kyse. Erinomainen pallo. Stefanukselle ja häneltä. Stefanus nyt hänellä puolestaan tilaa edetä roimasti ja nyt on Katskin hieman vaikeuksissa, kun sinne pelataan Brambillalle. Hän ottaa siinä näppärästi. IJK viime kaudella vielä Veikkausliigaa pelanneet jyväskyläläiset ovat viimeisenä kuudesta pelistä surkea kaksi pistettä ja se ei kyllä varmasti Stefanukselle tämä keskustaan. Ibioni. Ja nyt on sitten Brambia paikassa ja se on kolme. Stefanus Rouneen myös laidassa. Hyvin hakee Stefanus sinne Rouneelle, syötö Roune ja leikin. Hyvä levityy Stefanus, leikkaa kohti keskusta. Vasemman jalan kantapää kiikka Kaheliin, jatkaa ohi maali. Menossa kolme AC-pelaajaa, kaksi AC-pelaajaa tullut takana Stefanus. Että tulee Ikul, nyt pitää tehdä maali, no eipä tee Ikul. Siltä, että vähän Suomessa tuo monta kertaa tuohon fanikulttuuria olen kuullut monelta, että sitä jopa vähän niin kuin hävetää ja se on juuri toisinpäin ylpeä siitä. Sitä varoisi hieno pallo siihen keskeen. Nyt lähtee Räisä, juuri niin kuin sanoit. Ja sinne tulee Kahelille paikka keskelle, jota tulee loi. Puolta. Patsosiri Opelle tulee kyllä melkoisen kiire. Hyvin. Asiakäynti riistää Stefanus, syöttö kuitenkin menee Hassi. Siinä on Ramiresin paikka. Pääsyt syntymään oli oikeastaan laji mikä tahansa. Jääkin hokin puolen jonkinlaista, mutta tuli se Ibiomille paikka vähän yllättäen. Hieman huono pelaaminen sinne tilanteessa Stefanus. Kahelin menossa toisella puolella, keskitys tulee, mutta Ibiomi ja eikö Kahelin? Stefanus pelaajalle upeasti. Moore menee siinä vipuun, Ibiomi pallo päällä vielä eteen. Savailessa kyllä tulee ja Stefanus ottaa siitä vielä Mooren alapuolelle ja nostaa ylös. Vähän nyt menee liikaa.